Salom, tässä on Jukka, hei. Tässä videolla näkyy tällainen Sony, mikä tämä olisi kotiteatteri, vahvistin tai viritin, voisi näin sanoa. Meillä on semmoinen siunaus, että me saatiin tämä yksi perhe halusi lahjoittaa tämmöisen vähän käytetyn sarjan. Tai siihen, jossa kuuluu nämä kaksi pääkaiutinta koko äänialueen kaiuttimet, jotka oli arvokkaat, jos ne ostaa rahalla. Ja toi vahvistin ja se, mitä mä haluan sanoa tästä, niin on semmoinen tekninen juttu, jonka mä joskus oivaltanut 10 vuotta sitten. Mä sain ensimmäisen tällaisen ja se on ollut meillä sitten niin kuin tietokoneeseen kytkettynä olohuoneen vahvistimena. Jos katsotaan vaikka TV7 olohuoneessa, niin sitä voidaan katsoa tai kuunnella sitten sen kautta kotistereokaiuttimilla ja näin. Ja silloin mä niin kuin mietin sitä, että voidaanko tällaisesta tyypillisestä kotiteatterin vahvistetaan saada 4 kanavaa ulos, niin ettei se muuta sitä ääntä miksikään surroundiksi. Että eihän Jumala tietysti ole kieltänyt nauttimatta tästä surround äänestä, jos joku tykkää siitä. Mutta mä en itse tykkää sitä niin kauheasti, ja sitten kun mä teen musiikkia, niin mä teen sen stereona, koska sitä kuunnellaan stereona, tai se välitystapa on se stereo MP3 tai CD-levy tai DVD tai netin kautta näin, niin sitä tehdään stereona, mutta se kysymys tavallaan saa, että voiko tällaisella vahvistimella, voiko sitä käyttää niin kuin 4-kanavaisena, 4x100 wattia päätevahvistimena ilman, että se surroundi sotkee sen. Ja siksi kun mä sain sen, niin mä ajattelin, että pitääkö mun puukottaa se sisältä, kun mä oon elektroniikkasuunnittelijana ja tehnyt paljon elektroniikkaa nuorena, mutta ei mun tarvinnut sitten, vaan se toimii ihan näin, että jos se on takana tämmöinen 4.1 tai 5.1 CH-inputti, niin kuin tossa on, niin se toimii ihan suorana vahvistimena. Että jos tuolla vielä on joku ääni tulossa nyt koneelta, niin eli tässä mä syötän 2 kanavaa vaan niin kuin tuolta takaa, niin semmoisen, missä on 5 liitintä ryhmässä, eli etukaiuttimet, takakaiuttimet ja sitten keskikaiutin, niin semmoinen sisäänmeno, niin todellakin sitä voi käyttää ilman, että se surroundi sotkee mitenkään, vaikka siinä on kaikenlaista dekoreria tuossa vehkeessä. Ja näin, eli se toimii sillä tavalla, tai tietenkin sitä voi käyttää vain 2-kanavaisena vahvistamalla syöttämällä vaikka nyt sitten CD tai teippi, tape, nauhuri, inputtiin jotakin. Mutta todellakin tämmöinen, jos on tämmöinen 5.1 CH-inputti, niin sinne voi syöttää ihan tavallistakin äänilähdettä ja siinä on sulla valmiina 5x100 wattia vahvisti, jota voi käyttää eri tavalla. Vaikka niin, että miksei sitä syöttää niin kuin 2 kanavan kautta 1 kaiuttimiin ja sitten 2 kanavan kautta 2 kaiuttimiin ja voi valita vaikka sieltä mikseristä sen, että mitkä niistä on päällä taikka näin. Tässä on sattuman AP-kaiutin valinta. Semmoinen erohan tietysti, jos ajatellaan jotakin PA-vahvistinta, niin ne yleensä kestää jopa 2 ohmin kuorman. Näistä vaan harvat kestää 4 ohmin kuorman. Että normaalisti ne on vain 8 ohmiselle, ja se lukee varoitus takana, että 8 tai 16 ohmia. Mutta tämä nyt kestää 4 ohmin, kun nämä kajarikki on 4 ohmi, joka on vähän harvinaista. Se voi johtua semmoista asiasta, että näissä on niinku 2 näitä normaali äänialueen kajaria, jotka on kuitenkin eri taajuudella laitettu noilla suotimillaan. Tuollaiset kajarit oli. Joo. Eli se oli tämän videon semmoinen idea ja tässä nyt menee ääni tuonne sitten, niin siellä se on jotakin, niin menee ihan tavallista tämmöistä kaapelia. Tässä on 10 metrin kaapeli, missä on 3,5 mm plugi, joka sopisi vaikka mobiilista soittaa ulos ja sitten RCA:t, mitkä menee tuonne taakse. Ja niin semmoinen sana vaan, että nämä ei ole suojattuja kaapeleita. Varmaan 95% käyttötapauksista toimii näin suojaamattomalla kaapelilla, jos vedetään mikseristä. Nyt tämä lähtee mikseriin kuulokeli itänästä, kun saattoi olemaan sopimaan siihen se pää kiinni. Niin menee tuonne RCA-liittimään tuohon taakse, niin se toimii tässä, mutta tässä meidän Jeesus-studiossa, kun siinä on paljon kaikenlaista johtoja, vehjettä, niin
kävi niin, että videokamera otti semmoinen miinus 40 dpitä, niin kaikkea hurinaa sitten vaan tällaisella johdolla, mikä ei ole suojattu. Eli suojattu tarkoittaa, että taikka suojaamaton se, että tällä löytyy kaksi erillistä karvaa vaan oikeassa ja vasemmassa karvassa, että siihen johtoon tällä sisällä, eikä sitä semmoista kupari vaippaa niin sanotusti, mikä olisi tehty ohuista kuparijohdoista, joka suojaisi sen häiriöitä. Mutta niin tosiaan oli sitten semmoinen tapaus, että miinus 40 dpitä tuli häiriöitä, siis kuuluvan äänen alueella oli siis niin kuin hiljaista häiriöitä, voisi sanoa näin. Ja niin se katosi sitten, kun mä vaihdoin suojatun 10 metrin RCA-johdon, millä menee videokameraa sitten ääni. Eli ne on harvinaisia kameroita, joissa on tämä line-inputti, mutta todellakin se on vähän paksumpi ja kalliimpi. Semmoinen maksu on 300 vai 400 kruunuissa ja 30-40 euroa on siis suojattu korkealaatuinen vielä kullatuilla liittimillä kultapintaisilla. No joo, niin. Tässä on nyt ihan tämmöistä teknillistä asiaa, mutta tässä on tulin kokeileeksi tälläkin vahvistimella, että vaikka se on tuossa 5.1 CH-modessa, niin se ei sotke mitenkään ääntä. Ja jos mä nyt syötän vaikka sitten, niin kun nämä kaireet on nyt etukajareiksi kytkettä, että jos mä syötän takakajarihin tuota ääntä, niin ei kuulu mitään etukajariin. Se tarkoittaa, että se ei sotke tuota mitenkään toi. Eli 5.1 CH-inputti monesti, se on vaan suora inputti, eli 500 wattin vahvistimia, joita voi käyttää muullakin tavalla, vaikka niin kuin kaksille rinnakkaisille kaiuttimille syöttää. Tai saada vaikka vähän lisää tehoakin sillä tavalla, jos käyttää vain niin kuin kaksia kairata. En suosittele kytkeä rinnakkain niitä, mutta tämä ei oikeastaan tunne tämä kotistereosysteemi sellaista siltakytkentää kuin on noissa PA-vahvistimissa. Meillä on PA-vahvistimia, jotka on niin kuin aikaisemmalta PA-kaudelta 90-luvulla, kun olen ostanut niitä, niin 2000-luvun alussa taisi olla. 2000-luvun alussa jo. Ne oli aika lailla kohisevat puhaltimet, mutta mä joudun madaltamaan sen nopeuden ja pistään termostaatiin. Siinä on rakennettu niin kuin elektroniikkaa, että se pyörii ihan hiljainen puhaltimet, jos ei se ole kuuma. Ja sitten jos se kuumenee, niin sitten se kytkee ne täysille. Se oli aika työläis juttu tehdä, mutta oli pakko tehdä, että niitä voi käyttää niin kuin yleensä kotona tai studiossa semmoisia. Tässä puhun T-ampin, Thomannin ampin vahvistimista. TA-600, kun meillä esimerkiksi on yksi. Joo, mutta tällainen on hyvä niin kuin kotistudion vahvistimeksi tai olohuoneen vahvistimeksi. Eli jonkin verran oli eroa sitten kaiuttimien laadussa, kun tässä valtiosta ei voi kääntää kameraa minun itseenpäin. Tämä puhelin ei osaa sitä, mutta Facebookin live osaa se, jos sitä käyttää. Napauttaa ruutua pari kertaa, niin se kääntyy. Mutta niin, tässä sen on vielä ehkä sana tuosta kaiuttimen laadusta, että tuossa olen tehnyt musiikkia olohuoneessa, niin tavallisella kotistereon kaiuttimilla se menee. Ja sitten kuitenkin, kun meillä studiossa on Behringerin oikeat studiokaiuttimet, hintaluokka vissiin muutaman 100 euroa per kappale tai jotakin, mä en muista ne, mitä ne maksuu, mutta sillaisessa luokassa jossakin, niin kyllä siinä vaan niin kun se ääni erottelu ja selkeys, niin se oli ihan mahtavaa kuunnella tuota seiretä, mikä tehtiin niin sitten niillä kaiuttimilla. Eli se ehkä kuunteluelämys jotenkin lisääntyi ja se selkeys ja erottelukyky, miten sitä löytyy niitä niin kun äänivivahteita, niin se on studiokaiuttimella kuitenkin parempi kuin kotistereokaiuttimilla. Kaiuttimella tietysti on vaikka minkä hintaisia, että mä puhun tuommoista niin kun järkevän hintaisista kaiuttimista vielä. Näin, tässä oli pikkusen tekniikkaa. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.